Eli hyvä yleisö, tervetuloa tänne Tesoman kirjastoon ja myöskin kotiyleisö tai ihmiset siellä ruudun takana, niin tervetuloa oikein paljon tähän Tesoman kirjastossa tapahtuvaan kirjailijavieras kokoontumiseen, joka meillä täällä on nytten. Ja tosiaan vieraana on kirjailija ja teatteriohjaaja Juha Hurme, eli toivotetaanpa hänet ensin tervetulleeksi. Ja minä olen Taru Huokkola ja toimin tässä nyt haastattelijana tänä iltana. Ja kupletin juoni on se, että tässä kyselen Juha Hurmelta kysymyksiä ja sitten siinä loppupuolella niin yleisö pääsee myös esittämään sitten omia kysymyksiään. Ja meillä onkin tässä käynnissä nytten lukuviikko ja sen kunniaksi haluaisin ihan tähän alkuun, Juha Hurme, esittää sinulle tämmöisen kysymyksen, että onko lukeminen aina arvokasta? Eli mitäs jos ihminen lukee vaikka jotain kauheita propagandaa tai jotain, mitä vaikka yleisesti ottaen pidettäisiin epäsopivana tai jopa vaarallisena, niin mitä sanot tähän, eli kannattaako lukeminen aina? Kyllä lukemiseen sitä koskettaa ja samat eettiset säännöt kuin kaikkea muutakin tekemistä, että sä voit tehdä hyvää tai sä voit tehdä pahaa, niin sä voit lukea hyvää, mutta on ilman muuta siis sisältöjä, jotka on kielteisiä, niin kuin tyyliin vaikka, että mä luulen, että aika yksimielinen näkemys meillä on siitä, että Adolf Hitlerin taistelu niin on niin kuin varsin problemaattista kirjallisuutta. Silti sekään ei ole teos, mikä pitäisi polttaa, vaan sitäkin pitää tutkia. Mutta se edellyttää sitten, että minkälaisilla niin kuin eväillä ja asenteilla sitä lähestytään. Nythän on tietenkin se, että me eletään semmoista aikaa, että kirjallisuus tai ehkä paremmin käytän käsitettä teksti, se ei välttämättä ole painettuna paperille, niin kuin hyvin tiedetään, vaan se voi olla audio tai se voi olla niin kuin tekstiä elektronisilla alustoilla, niin kuin se hyvin monelle onkin. Ja ilman muuta siis meillä on tällä hetkellä niin kuin maailmassa, mistä toi Ukraina-sota on erinomainen esimerkki, tällainen tilanne, että meillä on niin kuin rajaton määrä hyvin problemaattisia tekstejä netissä. Kyllä. Ja kirjoituksia ja se on ilman muuta niin, että ei voi sanoa, että kaikki lukeminen on hyvästä, vaan lukeminen on niin kuin, se on niin hurjalla tavalla ihmistä älyllistä olentoa määrittävä asia, että se voi olla myöskin äärimmäisen vaarallista. Ja juuri tämän paradoksin kautta voisi sanoa näin, juuri siksi pitää lukea ja opiskella lukemista. Ja meillä Suomessa on niin kuin vaikkapa tämä loistelias kirjastolaitos, jossa tätä kansan sivistystehtävää niin kuin koko ajan myöskin tehdään, koska kirjastojen valikoimat on juuri niin kuin ohjaa siihen niin kuin hyvien tekstien, hyvien jopa taidetekstien pariin, jotka opettaa meitä koko ajan myöskin erottamaan sitten tällainen niin kuin juuri olemaan herkkiä tällaiselle propagandalle ja niin kuin havaitsemaan, että nyt tässä tekstissä on selkeästi niin kuin suuria ongelmia, että ei välttämättä ollenkaan kerro asioista sillä tavalla kuin miten niiden asioiden laita onkaan. Mutta just tämmöinen niin kuin automaattinen juttu, että kaikki lukeminen on hyvää, niin ei valitettavasti tämä meidän maailma on niin monimutkainen. Se on myöskin hyvin ihana maailma sen tähden, mutta niin kuin näin ei voi sanoa. Joo, kiitos. Osaatko tai osaat varmastikin, mutta antaa tämmöisen jonkun lukuvinkin. Onko itsellä ollut tämmöistä kirjaa, joka olisi vaikuttanut ajatteluusi paljon? No kyllä, ehdottomasti. Ja tossa nyt kun on toi mun 4-vuotias lapseni mukana tässä tilanteessa, niin vastaankin näin, että Pekka Töpö häntä.
On ja ei ollut huumoria, vai oli sitäkin tietenkin, mutta ihan oikeasti. Mä en ollut paljon toukopoikaani vanhempi, kun mä pääsin lukemaan Pekka Töpöhäntä. Ja mulla sattui olemaan tämmöinen syntymävammainen käsi, jossa jos sormii tän enempää kuin mitä näkyy, niin se oli mulle todella tärkeä teos. Mä ymmärsin hyvin paljon asioita Pekka Töpöhäntyyden kautta. Ja nämä, onko se Gösta Knutsson tämä kirjailija, niin nehän on varsin hyvää kirjallisuutta sitten kaikkinensa. Niin jos nyt jotain pitää suositella, niin Pekka Töpöhäntä lämpimästi kaikille. No niin, saatiin heti hyvät lukuvinkit kaikki. No tässä on nyt, mä jatkan tietenkin. Multa kysyttiin, näihin tilaisuuksiin kuuluu tällainen, että tällaisia suosituslistoja, ne varmaan löytyy netistäkin ja tässä on jotakin avattu siihen suuntaan. Niin nyt on näin, että mä oon koko pitkän elämäni, mä täytän 63 ensi kesänä, niin rakastanut kirjallisuutta. Olen ehtinyt lukea paljon, koska mä olen siitä Pekka Töpöhännästä lähtien rakastanut kirjallisuutta ja huomannut, että lukeminen on parasta ajanvietettä, muun muassa sitä. Niin mä olisin voinut valita tähän ihan mitä vaan, mutta nyt kuitenkin, mä en hirveästi edes miettinyt, mutta täällä on siis Minna Kant edustaa niin kuin jotain sellaista ihan olennaista suomenkielistä nerokkuutta. Mä muistutan, että kirjallisuus oli hyvin nuori ilmiö, kun Minna Kant ryhtyi kirjoittamaan, ja sitten se valtava rohkeus, kun hän täysin niin kuin sovinistisessa, vanhoillisessa Suomen suurruhtinaskunnassa niin kuin alkoi taistella naisten ja myöskin, siis naisten huonon aseman, mutta myöskin muun sosiaalisen epätasa-arvon korjaamiseksi, niin jo sille rohkeudelle pitää nostaa hattua, mutta se mikä on ihan loistavaa on, että hän siis ei pelkästään ollut tärkeiden asioiden puolustaja, vaan hän kirjoitti valtavan hyvin. Hänen novellinsa ja parhaat näytelmänsä on niin kuin sen ajan 1880-luvun ja 90-luvun parasta eurooppalaista kirjallisuutta. Se on paljon sanottu, koska silloin samaan aikaan toimi suunnilleen Minna Kantin ikäinen ihminen, eli Anton Tšehov. Hehän oli molemmat, tämä on vähän hassua sanoa nyt, mutta hehän oli molemmat venäläisiä kirjailijoita. Eli Suomi kuitenkin oli Venäjän suurruhtinaskunta. Kunta silloin ja samaan aikaan, kun Minna Kant teki loistavat novellinsa ja näytelmänsä, niin Anton Tšehov kirjoitti, jos sanotaan näin, että Minna Kant on maailmankirjallisuutta, niin Minna Kant on eurooppalaista huipputasoa, niin Tšehov on sitten jo puhtaasti maailmankirjallisuutta. Nämä on makukysymyksiä, mutta niin kuin Tšehovin näytelmät ja novellit on mulle ihan parasta. Venäjän kieltä ei valitettavasti osaa, mutta onneksi Tšehov on käännetty parhailla voimilla suomeksi ja ne käännökset on riittänyt mulle todistamaan, että hän on ihan huippu. Ihan vasiten otin tähän Tšehoviin Daniel Harpsin sattumia ja vielä vähemmän tunnetun neuvostoliittolaisen Andrei Platonovich Chevengurin, koska maailman tilanne on, mikä se on. Ihan vaan muistuttaakseni, että siellä Venäjän maalla asuu myös todella hyviä ihmisiä ja on aina asunut. Ja nämä mainitsemani kirjailijat on pasifisteja niin kuin alusta loppuun, että heillä olisi kyllä jyrkkä kanta Ukrainan sotaan. Siis Daniel Harmsan tapettiin Stalinin vainoissa, että hänen kohtalonsa ja kertoo vähän tietenkin yhtä ja toista. No mutta semmosia täällä. Sitten täällä on muistutus siitä, miten meillä Suomessakin on aarteita, jotka meinaa hukkuu, eli suomenruotsalainen Runar Schildt, kuului Schildtin kuuluisaan kustantaja- ja kirjailijasukuun. Hän tuossa 1910-1920-luvulla kirjoitti siis ihan mahtavia novelleja. Ja tämä Kotiinpaluu on sillä tavalla koskettava kirja näin sota-aikana mainostettavaksi, että tässä siis suomenruotsalainen porvaris nuori mies Runar Schildt, joka ehdottomasti lukeutui siis valkoiseen Suomeen. Hän ei osallistunut sisällissotaan mitenkään, mutta hän oli hengenvaarassa sen aikana. Hän Loviisassa vähän niin kuin piilotteli maaseudulla. Niin jo samana vuonna, kun tämä sisällissota käytyi, hän kirjoitti nämä novellit, jotka julkaistiin
1918 loppuvuonna tai 1919. Ja nämä on siis loistavia novelleja hirveästä kriisistä Suomessa. Ja nämä on täysin tasapuolisia. Näissä ei olla punaisten puolella, näissä ollaan valkoisten puolella, vaan todetaan, että kaikki hävisivät sen, niin kuin kaikki muutkin sodat. Ja ihan huikea on Runar Schildt. Ruotsiksi vielä vähän parempi kuin suomeksi, mutta myöskin nämä käännökset on ihan mahtavia. Ja no itse asiassa mä Tarulle sanoin, että mä aion kertoa muutamista tulevista töistä, niin mä siis teen, mulla on ensi vuoden tammi-helmikuun vaihteessa Helsingin kaupunginteatterissa ensi ilta, joka on osin mun oma käsikirjoitus, mutta jonka niin kuin perusajatus lähtee Runar Schildtiltä, niin siitä ehkä ehditään puhua. Että mulla on niin kuin se pyrkimys tavallaan nostaa sitä Schildtia sieltä Unholasta, mutta myöskin sit tarjota siihen päälle ihan omaa niin kuin näkemystäni, mutta niin tämmöinen on tulos. Mitäs täällä on vielä? No Shakespeare on mulle niin kuin sillai kuitenkin kaikkein tärkein, että en ole ainoa teatterin tekijä, kirjailija, joka on sanonut tämän ajatuksen, että William Shakespearen 40. näytelmässä on koko maailma. Ja vaikka ne on 400 vuotta sitten kirjoitettu tavaraa, niin niissä on myös tämä nykymaailma. Että hän oli niin kuin, jos antoi Tsehovon maailmankirjallisuutta, niin William Shakespeare oli universaali nero. Siis tuntui jotenkin, että hän pystyi näkemään, hän niin kuin kokeili näissä 40. näytelmässään ihmiselämän kaikki mahdollisuudet. Tämä on hirveän isosti sanottu. Ja niinpä siellä on myöskin täysin brutaali väkivalta, eli valitettavasti taas on palattava Ukrainan sotaan, niin lukekaa Macbeth, hyvät ihmiset, niin siellä on Putininkin tarina siinä näytelmässä. Että hurjalla tavalla niin kuin paras sanataide voi myöskin pelottavalla tavalla ennustaa tulevaisuutta, mutta myös siellä on valtava määrä rakkautta, sankaruutta ja ongelmien voittoa. Ja myöskin on hyvä muistaa, puolet Shakespearen näytelmistä on komedioita, jotka on, nekin on kauhean viisaita, mutta ne on kuitenkin sanan arvokkaassa mielessä viihdettä ja tehty niin kuin, jotta niitä olisi kiva kattella tai kiva lukea ja sellaisina ne toimiikin. No sitten täällä on vielä pari juttua, eli Pentti Haanpää, joka on sillä tavalla ajankohtainen kirjailija. Mä nyt palaan koko ajan Ukrainan sotaan, että niin palattavaan siihen on, että Pentti Haanpäähän 30-luvulla oli myöskin kustantajien pannassa, koska hän oli kritisoinut armeijaa nuoruuden teoksessaan Kenttä ja kasarmi. Ja sen aikaisessa suomalaisilmapiirissä ei tykätty tällaisista ajatuksista. Ja hän joutui siis kirjoittamaan teoksia myöskin varastoon. Se oli ihan uskomaton, että hän teki niin. Hän ei saanut siis julkaistua kuin osan siitä, mitä hän kirjoitti. Se on huimaa lukea Pentti Haanpään ja puistattavaa, siis pelottavassa mielessä, tuotantoa 30-luvulla. Miten hän alkaa jo 30-luvun alussa puhua, että ihmiskunta alkaa niin kuin siirtyä väkivaltatason tunnetilaan. Hän siis niin kuin ennustaa toisen maailmansodan ihan tarkasti jo jossain vuoden 1932 ja 33 novellissaan. Ja se on hurjaa. Ja mä luen nykyisin Pentti Haanpäätä ja mietin, että ollaanko mekin nyt niin kuin siirtymässä väkivaltatason tunnetilaan niin kuin ja mä oon itse päättänyt ryhtyä siihen vastarintaan, että Putin ei voi pakottaa mua siirtymään väkivaltatason tunnetilaan, että ei no deal, niin kuin mä säilyn pasifistina, vaikka niin kuin kiristyy hommat ja 2 miljardia heitettiin aseisiin budjetissa juuri, niin se ei ole niin kuin mun juttu. Muut väkivallan kaikkinainen vastustaminen on mun juttu. Sitten täällä on vielä mun ihan viimeiseksi säästin mun supersuosikin Jorge Luis Borgesin, joka on siis argentinalainen huipputyyppi. Borges kuoli muistaakseni 1980-luvulla, eli hän tulee niin kuin näistä kirjailijoista lähimmäs nykyaikaa. Hän oli siis tällainen äärimmäisen oppinut mies, joka kirjoitti niin kuin sarjan teoksia ja ikinä ei voi tietää, milloin hän puhuu totta ja milloin hän valehtelee, ja se on ihan mahtavaa. Eli hän niin kuin leikittelee lukijoiden kanssa, mutta ei huijaamismielessä, vaan tavallaan kysyy, että oot sä valppaana, ja hän ei niin kuin missään nimessä niin kuin valehtele mitään pahoja juttuja. Mutta muun muassa tämä kuvitteellisten olentojen kirja kertoo siis niin kuin maailman mytologiasta, ja täällä on ihan oikeita
oikeita mytologisia niin kuin olentoja, mitkä tunnetaan niin kuin ihmiskunnan mytologioista, tarinaperinteestä. Mutta sitten täällä on seassa Borgesin ihan omikeksimiä tyyppejä myöskin. Ja ihan mahdoton tavallaan olla varma, että mikä tässä nyt pitää paikkansa, mikä ei. Mä rakastan tätä juttua ja jossain määrin mä niin kuin pyrin teoksissani tämmöiseen borgeslaiseen. En mä pysty sille tasolle, missä hän kulki, mutta kuitenkin niin kuin leikkimään teatteriesityksen katsojien ja kirjojen lukijoiden kanssa, että onko tämä nyt tarua vai totta, että meidän pitää olla valppaana koko ajan, kun mietitään. Borges on myös ihan siis älyttömän hauska, mitä arvostan ja suuresti. No mutta siinä oli tämmöiset niin kuin lukuvinkit ja hyvin niin kuin spontaanit ja nopeasti vedetyt, että listaa voisi jatkaa kyllä hyvin pitkäksi. Joo, kiitos lukusuosituksista. Ja tosiaan tässä puhuttiin Juhan kanssa, että olisi kiva, että hän kertoisi, että mitä hänen elämässään tällä hetkellä kirjallisuuden ja teatterin saralla on tapahtumassa. Mutta ennen kuin siirrytään tähän nykyhetkeen, niin vielä semmoista kirjallisuusvinkkiä pyytäisin meille yleisölle ja siellä ruudun takana oleville kaikille, että jos sun pitäisi valita, että minkä sun kirjoista me kaikki olisimme lukeneet tai lukisimme, niin minkä niin kuin nostasit sieltä? No mä nostan sen, minkä mä julkaisen syyskuussa, joka on mun paras kirja. Hyvä. Sen nimi on Tiutau Tilhi. Ja se on ihan ykkönen, eli se kumoo. Tuon hylly voi heittää menemään sen jälkeen, johon on koottu jotakin mun kirjoittamia juttuja. Se Tiutau Tilhi on ihan excellent. No mutta hei, nyt mä vastaan ihan oikeasti sun kysymykseen. Eli nyt mä oon siis niin kuin kuitenkin päätoimisesti teatteritekijä, eli sillä mä niin kuin saan ne rahat, millä mä vuokran maksan ja verot. Eli ohjaamalla näytelmiä ja sitä mä oon ollut 40 vuotta, mikä on järkyttävää, mutta totta. Kirjallisuus on mulle, siis kirjojen kirjoittaminen, niin ihan äärimmäisen rakas harrastus, mutta mä oon kokonaan kytkennyt sen niin kuin ansaintalogiikasta pois. Ja juuri siksi, että mä oon siis lähinnä kirjoittanut näytelmiä, joita mä oon itse ohjannut, ja se päämäärä ei ole niinkään se kirjoitettu näytelmä, käsikirjoitus, vaikka mä pyrin siihen, että sekin on niin kuin myös taideteos niin kuin luettuna. Ja mä oon julkaissut myöskin näytelmiä, niin niitä on tuolla hyllyssäkin ihan siksi, että mä haluan, että niitä myöskin luetaan. Mutta kuitenkin se primarjuttu on, että se on se nuotti, millä mä teen hyvän esityksen. Ja se on myös se tietenkin se motivaatio, että mä kirjoitan niitä näytelmiä. Että mä rakastan teatterin tekemistä ja sitä niin kuin ohjaamisen touhua ja harjoittelemisen touhua ja se on ihanaa. Ja sillä lailla, mutta sitten mä päätin jo varhaisessa vaiheessa. Mä olin varmaan 30 ja aloitteleva teatteritekijä, olin kirjoittanut jonkun näytelmänkin, eli puhutaan nyt ajasta siis yli 30 vuotta sitten, niin mä ajattelin, että mä kyllä kirjoitan sillä lailla hyvin, että mun pitäisi julkaista kirjakin. Mutta mä olin niin ylpeä, että mä ajattelin, että mä en julkaise kirjaa ennen kuin joku kustantaja pyytää sitä multa. No mä sain odottaa vielä 17 vuotta. Raamatulliset 17 vuotta, mutta ei ollut mitään hätää, tai 15 tarkkaan ottaen kirja tuli 17 vuoden päästä. Eli vuonna 2005 mä olin, Pentti Haanpää täytti silloin, syntymästä oli 100 vuotta ja kuolemasta 50 vuotta, hän traagisesti kuoli 49-vuotiaana, mutta niin kuin pyöristettynä 50 vuotta. 2005 oli tämmöinen Pentti Haanpää juhlavuosi, niin mä olin Piippolassa, missä hän oli syntynyt ja missä hän enimmäkseen elikin ja vaikutti, niin sinne tehtiin Haanpää-festivaali, jossa oli teatteriesityksiä, joita mäkin olin tekemässä ja sitten myöskin oli tämmöinen seminaari, missä mä sitten kerroin ajatuksiani Pentti Haanpäästä, niin siellä oli mukana Vesa Karonen, joka on kirjoittanut Hesariin, hän on kirjallisuuden tutkija ja kirjallisuuskriitikko, ja hän on myös kirjoittanut kirjan Kaksi Haanpäästä. Vesa Karonen oli esitelmöimässä siellä, ja hänen vaimonsa Jaana Koistinen oli silloin Ottavan kaunokirjallisuuden kustannuspäällikkö. Niin Jaana Koistinen vuonna 2005 pyysi multa, että kirjoita Ottavalle kirja. Niin sitten mä sanoin hänelle, että mä oon nyt tätä
kohta parikymmentä vuotta odottanut, että kiitos Jaana, että niin mulla on muutamakin aihe. Ja tota noin, näin musta tuli siis julkaiseva kirjailija. Ja se on sillä tavalla ihanaa, että kun teatteri on sosiaalista huuhtelua, se on myöskin silloin, kun mä kirjoitan näytelmää, mä tiedän ne näyttelijät. Niin eräs mielessä, niin kun mä kirjoitan, niin kun mä kirjoitan näytelmää, mä en ole yksi, vaan mulla on jo se ensemble siinä. Mä tiedän ne näyttelijät, oli ne Helsingin kaupunginteatterista tai minkä vaan teatterin näyttelijöitä, niin mä niin kuin, vaikka mä oon yksin himassa ja kirjoitan sitä tekstiä, niin mä eräällä tavalla niin kuin seurustelen niiden mun tuttujen ihmisten kanssa ja rakennan niille niitä rooleja ja teen. Että se on jo kirjoitusvaiheessa tällainen niin kuin melkein kuin olisi niiden ihmisten kanssa, mikä sitten realisoituu todellakin fyysisessä tilanteessa, kun tämä näytelmää ruvetaan treenaa. Eli teatteriin kuuluu tämmöinen sosiaalinen huuhtelu. Se on siis teatteriharjoitus ei ole mitään muuta kuin, niin kuin tasokas keskustelu. Siinä se ryhmän kanssa niin kuin ratkotaan, että miten tätä kannattaa esittää, sitten vähän kokeillaan. Sitten on teatteriharjoitteleminen parhaimmillaan ainakin sitä. Ja se kaikki on siis ihanaa, kun se on niin sosiaalista, mutta se on myös välillä äärimmäisen rasittavaa, kun se on niin sosiaalista. Ja juuri siksi mulle on tullut kauhean tärkeäksi, että välillä sitten, mä oon nyt julkaissut pari käännöstä ja 6 kirjaa, niitä voi kutsua romaaneiksi, niin et se, siinä mä oon ihan yksi. Ja se on ihanaa, se on vastapaino sille teatterityölle. Mä yksin mietiskelen ja tutkin ja kirjoitan niin kuin tärkeimpiä ajatuksia. Mulla on yksi kirja, jonka nimi on Nyljetyt ajatukset, niin se on tavallaan mulle se ohjenuora. Se ei tarkoita mitään fyysistä ja inhottavaa, se on nylkemistä sillä tavalla. Se on Walter Kilveltä lainattu termi. Se tarkoittaa vaan sitä, että silloin mä pyrin niin kuin oikeasti menemään omien ajatusteni sisälle vielä. Että mä ne kaikkein tärkeimmät jutut laitan niihin mun kirjoihin, koska silloin mä oon niin kuin niiden kirjojen kannessa lukee, että Juha Hurme, niin se pitää se sisällön vastata myöskin. Että mä oon niin kuin täysin vastuussa siitä. Näytelmät on musta, ne on vähän vastuuttomia. Teatteri on vähän semmoista moraaliton touhu, siis sanan hyvässä mielessä. Että ne ei ole tällä tavalla intiimejä ja tosia. No mutta nyt vastaan siis sun kysymykseen, että... Vihdoin. Että nämä 6 kirjaa, mä oon tosi huolella ilman rahan ahneutta kirjoittanut 6 kirjaa. Mun mielestä ne ei, mä en ole kertaakaan epäonnistunut vielä. Ne on kaikki niin kuin vastannut juuri niitä korkeita tavoitteita, mitä mä oon niille asettanut. Ja siksi niin kuin en suostu antamaan sitä suosikkia. Eli mä vastasin toisella tavalla, että se tiutau tilhi, jonka mä julkaisen ensi syyskuussa, on se, että älkää lukeko mun kirjoja siihen mennessä, vaan odottakaa sitä. Ja odottakaa sitä, että se tulee tänne Tesoman kirjastoon, koska olette jo kuullut, että mä en tarvi rahaa kirjoista, ne ei niitä kannata mennä ostamaan, vaan ne kannattaa lainata. No niin, tässä saatiin jo hyvä katsaus sekä teatterista että siitä, mitä kannattaa lukea niin kuin sinun tuotannosta. Eli kaikki kannattaa lukea ja sitten vielä syksyllä se Tiutau tilhi. Haluatko kertoa tästä tulevasta teoksesta vähän meille? No, mistä on kysymys? No kyllä. Tiutau tilhe on edellyttänyt 2 kirjaa. Niemi, josta mä sain tämän Finlandia-palkinnon, ja Suomi, joka on looginen jatkumo sille Niemelle tai kehittely siitä eteenpäin. Ja niissä siis idea on ollut, että tavallaan vähän vitsin kaltainenkin, että otetaan niin kuin niin suuri aihe, että se on jo mahdoton ja se mahdottomuus on just se tapa ja se käsittelytyyli. Eli näissä 2 kirjassa kerrotaan niin kuin tämän Suomen historia niin kuin juurta jaksain, kulttuurinen, rauhanomainen historia. Kaikkea sotimista pilkataan näissä kirjoissa alusta loppuun. Se tehdään niin kuin naurettavaksi ja myöskin osoitetaan, miten se aina tuottaa pelkkää pahaa. No mutta ne on historiallisia teoksia, ne tai voisi sanoa historiafilosofisia, niissä myös mietitään koko ajan, että mitä se historia on. Mulla on luonnontieteilijän aikaperspektiivi, mulle ihmisen historia on nykyisyyttä kaikki, eli me evoluutioteorian niin kuin opiskelijat ymmärretään, että asioista pitää puhua miljoonissa vuosissa, ja jos kirjoitus on
keksitty niin kuin se on 5000 vuotta sitten, niin kaikki kirjat Gilgamesh-epoksesta lähti, joka on vanhin kaunokirjallinen teos, ikä 3500 vuotta, on modernia kirjallisuutta. Se on, ja ne ihmiset 3000 vuotta sitten oli ihan samanlaisia kuin mekin. Niillä oli ihan sama kapasiteetti ja samanlaisia tunteita ja fiiliksiä. Maailma on muuttunut hirveästi, mutta ihminen on aika lailla sama. Ja no mutta näissä Suomessa ja Niemessä siis valtavan isosta niin kuin yritetään tehdä vähän humoristisesti kokonaisnäkemys. Kuitenkin niin, että ne kirjat myöskin on rakennettu niin kuin parhaan tieteellisen tiedon varaa, että ne ei ole mitään mun keksimiä juttuja, vaan että ne on erilaisia tietokirjoja kyllä. No mutta se asia tuli tehtyä loppuun siinä Suomessa. Eli kirjas, jonka mä julkaisin 2020 syksyllä. Ja sitten mulla oli ajatus, mulla on ollut itse asiassa 10 vuotta ajatus kirjoittaa kirja Samuli Paulaharjusta, jota mä aina lykännyt, kun tilalle tulee joku kiintosampi projekti. Ja mä ajattelin, että kyllä se Paulaharju odottelee. Hän kuoli 40-luvulla, niin ei ole sillä lailla kiire. Hän ei ole sillä lailla hönkimässä niskaa sen kummemmin tässä enää. Niin, mä ajattelin sitten Suomen jälkeen sillä lailla, että mäpä kirjoitan sitten kirjan Samuli Paulaharjusta, mutta sitten tämä touko, joka täällä toivottavasti vielä hiippaikaa jossu kadulle pahan tekoon, niin hän oli 2 vuotta silloin ja mä nukutin hän yksi ilta, niin hän alkoi pitää ihan ihmeellistä ääntä. Mä huolestuin, että onko hän kipeä, siis hän ei puhunut vielä silloin ja ihmeellistä ääntä. No ennen kuin mä aloin niin kuin mitata kuumeita ja sellaista, niin mä kuuntelin tarkemmin ja tajusin, että tämä lapseni unen, 3/4 unessa jo, 1/4 enää valveesta pitää kiinni, niin laulaa elämänsä ensimmäisen laulusuorituksen ja se oli Tiutau tilhi äitin ryyti maassa. Mua huvitti tämä ihan suunnattomasti, koska se oli niin yllättävää. Sitten mä ajattelin, että mistä hän kyllä oli just mennyt päikkyyn, mutta mä ajattelin, että ei päikys kyllä enää lauleta. Ja mä tein sitten seuraavana päivänä empiirisiä tutkimuksia, haastattelututkimuksia lähipiirissä, jotka selvitti mulle, että tämä laulun lähde oli lapseni äidin äiti. Eija mummi oli laulellut Tiutau tilhee Toukolle. Ja no tää oli tosi kivaa, mutta sit mä huvikseni, mulla oli kirjahyllys Vilho Siukosen ja Olavi Pesosen laulukirjat. Ja mä kattelin, molemmissa löytyi Tiutau tilhi. Sit mä tsekkasin, että olin aivan häkeltynyt, että sen laulun on sanottanut Ilmari Kianto. Joka oli mulle suuri yllätys. Ilmari Kianto on hyvin problemaattinen henkilö hyvässä ja pahassa. En ala nyt avaamaan enempää, mutta hän eli 90 vuotta tässä maassa ja hän teki paljon hyvää. Hän teki myös ihan hirveästi pahaa. Ja nyt mä puhun ihan oikeasti. Hänhän niin kuin sisällissota sai hänet hulluksi. Joo. Ja hänestä tuli tämmöinen niin kuin telotusten ja naisten vihaa ja misogyyni. Siis se oli hänelle hirveä järkytys, että punakaartissa oli naisia. Ja se järkyttävää se onkin, ei siinä ole mitään, mutta Ilmari Kianto siis sekos. Joo. Vihaan. Ja no mutta, ja sit mä tsekkasin, että sanon säveltänyt Mikael Nyberg, joka ei sanonut mulle mitään, mutta sit mä hiukan raapasin ja huomasin, että Mikael Nyberg oli Tsakris Topeliuksen tyttären poika. Ja Topelius on taas mulla päähenkilö näissä mun Niemiä Suomi-kirjoissa, koska häneen tiivistyy tosi paljon hyvää ja pahaa. Niin kuin enemmän hyvää, mutta myöskin arveluttavia asioita. Ja sit mä rupesin enemmän miettimään sitä Tiutau tilhee. Myöskin niin kuin tsekkasin lyrikaa, että siinä on pikku inkeri, on ihminen, laulaa tilhelle, joka on lintu. Ja tilhi pyörii pihlajapuussa, joka on puu. Ja mä mietin, että silloin mä rupesin vähän kelaa ja otin vähän enemmän selvää. Ja meni pari päivää, niin mä soitin mun kustannustoimittajalle Jussi Tiihoselle teoskustantamaan. Sanoin, että mun seuraavan kirjan nimi on Tiutau tilhi. Se julkaistaan syksyllä 2022.
Ja homma oli selvä. Ja mulla rupeaa olla käsis aika lailla valmis. Ja nyt siis lähtökohta on se, että lähtökohta on maailman pienin, 2-vuotiaan lapsen pieni yninä. Mutta siitä syntyy, väitän, tosi viisas ja hauska tietokirja Suomesta. Ja myös linnuista ja puista. Eli mä niin kuin siitä pienestä alusta laajennan kehiä ja kerron, se on tietokirja siitä, se on kuitenkin tietokirja, kaikki palautuu siihen tiutautilheen, mutta kun oikealla tavalla tarkastelee, niin se on siihen yllättävän moni asia niin kuin palautuu. Noin. Se on semmoinen normaalin kirjan paksu, eli siitä tulee tämmöinen. Kun mulla on ne pari edellistä, oli vähän paksumpia, ne oli tämmösiä. Niin nyt on, tääkin on hyvä kirjallisuustieteellinen juttu, on tämmösiä kirjoja ja tämmösiä kirjoja. Kyllä. Niin, Siutaa tilhi on tämmönen kirja. Joo. Ja multa on paljon penätty, kun mä oon kuitenkin ammattipuhuja, että lukisit äänikirjoiksi kirjoja. Ja mä en ole viittinyt, kun se on aika raskasta työtä ja mulla on parempaakin tekemistä. Niin nyt mä oon ajatellut myöskin vähän markkinoiden tähden, että toi Tiutaa tilhi on sen verran ohkaisempi teksti, että mä luen sen itse äänikirjaksi. Koska se on myös hyvin henkilökohtainen niin kuin raportti tästä maailmasta tällä hetkellä, niin mä ajattelin, että se on semmoinen manifesti. Se on rauhan puolesta, hyvät ihmiset, Tiutaa tilhi. Se on maailman rauhan puolesta, mutta ilman mitään jeesustelua ja makeilua, mutta sitä se kuitenkin on. Eli mä sanon tämän toisin sanoen, siinä Tiutaa tilhi mä pyrin osoittamaan, miten rikas kudos tämä meidän ihmisten kulttuuri on. Ja minkälaisista kauniista teoista se kudos on syntynyt. Ja siihen voi solmia myös mukaan, niin kuin pitääkin solmia myöskin, flora ja fauna, kasvit ja eläimet, koko elämän piiri, jonka on pystynyt tekemään myöskin, koska tilhistä ja pihlajoista siinä laulussa lauletaan, niin mä kerron myös niin kuin puista, ihan biologisesti ja linnuista paljon siinä kirjassa, mutta myös niihin liittyvistä mytologioista, eli millä tavalla ihmiset on pyrkinyt vuosituhansien aikana tavoittamaan linnut ja puut. Mutta tätä mä teen, ja tämä on mulle jotenkin varmaan siksikin tärkeä, että se on sillä lailla rakas, niin kuin toi Touko poikakin, että se lähti kuitenkin siitä yninnästä. Niin mä oon ollut kauhean inspiroitunut siitä niin kuin keksinnöstä, että tästä voi lähteä kehittämään kirjaa. No mutta semmonen. Joo. Semmonen siitä tulee. Nythän sitä ei tarvi enää lukea, kun saat tässä kertoa. On tavallaan avattu se koko homma. Että voi mennä vaan tilhiä katselemaan. Kyllä, tai puita katselemaan. Joo, siinä kirjassa on muuten myös sen laulun nuotit. Ja mä ajattelin, että siinä äänikirjassa mä myös laulan. Laulat se, hyvä. Laajennat repertuaaria, hyvä. Siirryttäisikö puista, saataisiko me jonkinnäköinen aasinsilta tuonne impivaaralaisuuteen, että puhuttaisiko pikkasen tuosta 7 veljeksestä. Elikkä tämä sun suomennos on julkaistu, oliko se noin vuosi sitten vai koska? Se viime syksynä, reilu puoli vuotta sitten. Joo. Syyslokakuun vaihteessa. Niistä niin kuin Aleksis Kivenpäivää siinä tähdättiin, että joo. Ja mistä tämä ajatus lähti tähän uuteen suomennokseen? No siinä oli tämä teatteripraksis myöskin, että mä oon, ja nyt tämä tietenkin jo kertoo, kuin nopeasti mä nämä kirjat tähän otin, että Aleksis Kivi on mulle sitten samanpainoinen Veikko lähes kuin William Shakespeare, että ihan, hän on meidän suomalaisten Shakespeare, että ne 50 runoa, se ainoa kirja 7 veljestä ja 12 säilynyttä näytelmää, niin ne on ihan valtava aarre. Ja me ollaan niin onnellisia me suomenkieliset suomalaiset, että meillä on Aleksis Kivi ja Minna Kant, 2 paremmin ruotsia hallitsevaa 1800-luvun ihmistä, jotka taisteli suomen kielen haltuunsa ja pysty luomaan semmoisen kivijalan niin kuin suomalaiselle kirjallisuudelle. Ihanaa, että toinen heistä oli mies ja toinen nainen. Ja nyt on, se on jotenkin kauhean kaunista vaan. Ja nyt on hyvä muistaa, että Aleksis Stenvall, sillä nimellä hän eli Kivi, oli pelkkä kivimerkki, nimimerkki. Niin, ja aika hauska toi kivimerkki, täytyy panna mieleen. Hän oli niin kuin erittäin
erittäin kova tasa-arvotaistelija. Siis ei hän tietenkään mikään feministi ollut, ei semmoista termiä ollutkaan silloin, mutta siis hänen, vaikka siinä hänen ainoassa eepoksessaan on 7 miespäähenkilöä, niin sit putuu kaikki äijäily, kaikki niin kuin naisen asettaminen jotenkin naiseksi. Ja näytelmissä ja runoissa hänellä on valtavia naishahmoja. Ja myöskin 7 veljestä, ne 6, jotka naimisiin menee, niin saavat ikään kuin itsensä veroiset vaimot. Ihan täysin vaikea heille niin kuin sitä sivutilaa siinä haaskata niin paljon. Et siinä mielessä niin kuin Kivi ja Kante ei ole mikään tämmöinen mies-nais vastakkainpari. Mutta ihanasti he täydentää toisiaan silti. No mutta se Kivi on siis ihan mahdottoman hieno. Ja nyt sitten, tilanne on kuitenkin se, että kun Minna Kant kirjoitti 1880-luvulla, niin suomen kieleen oli luotu jo kielioppia ja oli jo suomenkielistä kirjallisuutta paljon. Eli siinä 1880-luvun yhteiskunnassa oli kirjallisuus niin kuin olemassa oleva ilmiö. 1860-luvun, kun Aleksis Kivi kirjoitti tai Aleksis Stenvall kirjoitti Kivenä ne kirjansa, ei ollut yhtään suomenkielistä kirjallisuutta. Ei minkään näköistä, koska niin kuin semmoista ei sitä ennen niin kuin haluttu, kun hän kirjoitti tyhjiön nämä näytelmänsä ja kirjansa. Hänellä on lukijoita, niinpä hänen kohtalonsa oli sen mukainen, sen sankarillisempaa se oli. Mutta tästä johtuen myöskin se Kiven taidekieli on aika erikoista. Se on siis täydellistä, mutta se on erikoista ja vaikeaa, koska hän työskenteli tyhjässä ilman kielioppisääntöjä. Hän osasi ruotsia paremmin kuin suomea. Se ei ole mikään kärjistys, vaan se on fakta. Se selviää hänen kirjeistään. Ruotsinkieliset on moitteettomia, ne on hienoa tekstiä. Kivi kirjoitti myös 2 näytelmää ja pari runoa ruotsiksi, ne on valtavan hienoja. Siis ja kielellisesti ehjempiä kuin hänen suomenkieliset juttunsa. Hän joutui kirjoittamaan 7 veljestä sanakirja kädessä, Daniel Europeuksen Suomi-Ruotsi-sanakirja. Hän joutui hakemaan sanoja, että mitä ne on suomeksi. Vaikka hän osasi siis nerokkaasti suomeakin, mutta on eri asia puhua suomea kuin kirjoittaa suomea. Ja siihen ei ollut sääntöjä eikä niin kuin vertaistukea, ei ollut muuta kirjallisuutta. Aleksis Kivi rakasti Shakespearea yhtä paljon kuin minäkin. Kaiken Shakespearea luki ruotsinkielisenä käännöksinä. Yhtään ei ollut käännetty suomeksi kuin hänen elinaikanaan vielä. Niinpä se 7 veljeksen kieli on pulmallista. Se on myös kielioppillisesti niin kuin rakennettu Mikael Agricolan 1500-luvulla laatiman suomen kielen mallin mukaan, jossa on niin kuin sanajärjestys aika systemaattisesti ruotsin ja saksan mallien mukaisesti käännetty. Toisin kuin suomenkielisessä useimmiten. Ja sekin tuottaa vähän raskautta, kun lukee sitä alkutekstiä. Nyt mä korostan siis, että se alkuteksti on nerokas ja se on ikään kuin virheetön, vaikka siinä on näitä niin kuin tavallaan ongelmia. Mutta tämän 40 vuoden teatterikäytäntöjen aikana mä oon tullut huomaamaan, että nuoremman polven näyttelijät, anteeksi, vuosikymmeneltä, kokee sen kielen aina vaikeammaksi. Et kerta kaikkiaan se kieli vaan etääntyy meistä ja kielehän kuuluukin muuttuu ja elää siis. Se on, näin tapahtuu aina, mutta tämä on vaan semmoinen fakta. Niin toi mun suomennos on siis se tehty ihan samalla idealla, kun mä oon suomentanut pari ruotsinkielistä kirjaa. Se on käännös niin kuin siitä Aleksis Kiven 1860-luvun suomen kielestä nykysuomen kieleen, ei slangin häivääkään. Eli mä oon pyrkinyt tekemään sen niin, että lukija ei huomaa, ettei se luo Aleksis Kiveä. Eli mä oon siellä, kun kieliopillisesti virke on hyvin pulmallinen, niin mä oon vähän oikonut sitä ja jonkun verran korvannut sanoja, jotka on niin kuin tosi kummallisia. Sitten mä laadin siihen myöskin selitysosion, eli siinä on indeksit hankalien tai hassujen juttujen kohdalla ja takaa voi katsoa, että mitä tämä oikein tarkoittaa. Se on niin kuin opas 7 veljeksen lukijalle ja mä oon iloinen siitä että se on kyllä löytänyt lukijoita ja mä oon saanut tosi kivaa palautetta, että vihdoinkin mä voin lukea tämän 7 veljestä. Mä muistutan myös, että se mun kääntämä 7 veljestä on ihan yhtä vaikea, siis siinä mielessä, kiitos, siinä mielessä kun se Kiven, että mä en ole siis se ei ole mikään lyhennys. Siinä on ihan yhtä monta sanaa kuin Aleksis Kivellä, yhtä monta sivua. Siinä on jokainen virke
mutta se on käännös. Sitä voi verrata vähän siihen, että Chekhovia käännetään Venäjästä suomeksi. Mä käänsin Seitsemän veljestä Suomesta suomeksi. On olemassa, kun näin ajatellaan, kaksi eri suomen kieltä. Se, mitä Stenvalli käytti 150 vuotta sitten ja se, mitä nykyisin käytetään. Niin tämmöinen projekti. Mä olen myöskin iloinen siitä, että tietyt, ei niitä ole hirveästi, mutta tuolla, etenkin tuolla somessa, niin on ollut ihmisiä, jotka ovat aivan raivona tästä hommasta. Niin musta se on ihan mahtavaa, että se kertoo, että kuitenkin ihmiset on valppaina. Vuoden kulttuurimunauspalkinto annettiin mulle somessa tosta ja mä otin sen iloisesti vastaan. No niin. Noin. Totta kai näinkin, että musta on kiva, että se herätti kaikennäköistä keskustelua, mutta niin tämä oli syy, miksi mä sen tein. Sitä oli ihan hirmu kiva tehdä. Oli ihana niin kuin virke virkkeeltä. Kappale kappaleelta oikeasti ikään kuin elää siinä tekstissä. Se oli tosi kivaa. Ja se oli aika vaivatonta. Mä oon kuitenkin sitä kirjaa lapsesta lähtien lukenut, niin mä niin kuin hallitsen sen hyvin. Ja mä oon myöskin tutkinut, lueskellut siitä tehtyä aika runsastakin tutkimusta. Eli siitä oli olemassa, mulla ei ollut ongelmia löytää niin kuin hankalien termien selityksiä, koska sitä kiveä on kyllä pengottu paljon. Että se oli niin kuin yksinomaan kiva homma. Joo. Kiitos näistä kaikista tiedoista ja voitaisiin vielä hetken kuluttua kysytäänkin sitten yleisöltä, että jos he haluaa esittää kysymyksiä, mutta ennen sitä vielä, jos Juha Hurme kerrot meille, että mitä teatterin saralla tapahtuu elämässäsi? Joo, mä teen niin kuin kolme kässäriä ja tätä ei pidä kauhistua tästä. Mä myöskin kirjoitan kahta kirjaa, eli tämän Tiutautille lisäksi, niin Suomalaisen kirjallisuuden seura on tilannut multa kirjan Sammon mysteeristä, eli tästä Itämeren suomalaisen runouden ja Kalevalan niin kuin suuresta salaisuudesta ja ytimestä. Mikä on se Sampo, se ikuisen onnen lähde? Ja eli mä oon pikkuhiljaa tutkin ja pohjustan, ja oon vähän kirjoittanutkin sitä kirjaa, eli tietokirja, se on niin kuin tietokirja. Se on niin kuriton kuin nämä mun aikaisemmat tietokirjat. SKS on tilaajana musta. Mutta se aihe on myöskin tosi hauska, koska kukaan ei vieläkään tiedä, mikä se Sampo on. niin se on niin kuin tämmöinen ihana, ehtymätön juttu. No mä aloitankin siitä. Eli tämmöinen Sampo-kirja on mulla, niin kuin se julkaistaan sit parin vuoden päästä. Tarkkaan ottaen ensimmäinen syyskuuta 2023. Koska se päivä on sillä lailla lukittu. Samana päivänä mulla on Tampereen Työväen teatterissa ensi ilta kantaesitys kirjoittamastani näytelmästä Väinämöinen, jossa haetaan sitä Sampoa. Eli tässä mä niin kuin yhdistän sen, että mä oon kirjailija, vähän tietokirjailijakin ja teatterin tekijä, niin Otso Kautto innostui ideasta, samoin mun kustantaja sille kirjalle. Eli samana päivänä on tämän näytelmän kantaesitys Eino Salmelaisen näyttämöllä ja julkaistaan se kirja. Molemmissa jahdataan Sampoa, kirjassa tietokirjan konstein, näyttämällä komedian konstein, mutta Otso Kauton kanssa mietittiin, että nimi Väinämöinen myy paremmin teatterissa, niin siksi näillä on eri nimet näillä asioilla. On ne tietenkin erit muutenkin, toinen on tietokirja, toinen on oikeasti komedia. Mutta viisas komedia, joka muistuttaa myöskin siitä ja kertookin siitä, että Kalevala on eri asia kuin sen takainen pohjoiseurooppalainen Itämeren suomalainen runous, joka on hyvin erilaista sisällöiltä ja muodoltaan kuin Elias Lönnrotin siitä stilisoima ja valikoima juttu. Sinänsä arvokas sekin. Eli tämmöinen on tämmöinen kaukainen juttu. Eli näytelmä niin kuin Väinämöisestä ja Sammosta ja sitten kirja tästä samasta aiheesta. No kelataankin tätä kautta takaperi. Kun se Runnar Silt tuli mainittua, niin vajaa vuoden päästä, oliko tammikuun viimeinen päivä tai helmikuun eka, niin mulla on siis Helsingin kaupungin teatterin pienellä näyttämöllä kantaesitys näytelmästä, jonka nimi on Asmodeus ja 1313 sielua. Te kaikki perinpohjaiset kristityt, jotka istutte tässä salissa, niin olette tietenkin lukeneet apokryfikirjat myös. Raamattu apokryfikirjat, ja muistatte, että Asmodeus on demoni.
löytyy siis Tobiaan kirjasta. Apokryfikirjat on hirmu hienoja itse asiassa. Mulla on kristitty tausta, Raamattu on mulla hyvin tärkeä kirja. Myös apokryfiset teokset. Nehän äänestettiin kirjalliskokous irti siitä, mikä julkaistiin Raamattuna. Et ne on niin kuin myöskin vanhaa juutalaista perinnettä, ei siinä ole mitään. No mutta Runar Schildt keksi tämän Asmodeuksen ja kirjoitti siis 20 vuotta ennen kuin Bulgakov Venäjällä kirjoitti Saatana saapuu Moskovaan, jonka varmaan kaikki enemmän tai vähemmän tuntee. Sen nimihän on törkeä suomalaisen suomentajan keksimä, eli sen kirjan nimi on Mestari ja Margarita. Ja se on kaikkialla maailmalla Mestari ja Margarita, mutta Suomessa se kirja on nimellä Saatana saapuu Moskovaan. Se on melkein rikollista, että näin on toimittu. Mutta vaan se niin kuin varmaan hyvä nimi, mutta ei musta noin saisi niin kuin tehdä kuitenkaan. No mutta nyt on myös mainittava, että ihan mahtava kirja, Kotiopettajattaren romaani. On siis oikealta nimeltään Jane Eyre. Eli tämän Mimmin nimi. Niin suomeksi se julkaistiin nimellä Kotiopettajattaren romaani. Ja oikeasti siis mä oon lukenut tästä, se muuten julkaistiin samoihin aikoihin suomennos, kun tuli tämä Runar Schildtin novelli Asmodeuksesta, niin se julkaistiin siksi, että ajateltiin, että näin paremmin miehet osais olla lukematta sitä, kun se on paremmin naisille sopivaa kirjallisuutta. Ihan tärkeetä, ihan hirveetä homma. No mutta takaisin Runar Schildtiin, niin Runar Schildt oli nuori hurjapäjä 1910-luvulla ja keksi tämmöisen siis 2 vuotta ennen sitä Bulgakovia, että tulkoon saatana Helsinki. Ja kirjoitti siis novellin Asmodeus ja kolttoista sieluun, missä 2 pimeyden enkeliä lyö helvetissä vetoa. Et kun Helsinki on niin karsee paikka ja suomalaiset hirveitä ihmisiä, muistutan, että kirjailija oli siis Helsingissä asuva suomalainen nuori mies, niin sieltä kyllä 3 päivässä saa vampattua kolttoista sielua saatanalle. Ja niinpä tässä Runar Schildtin hurjastelevassa novellissa Asmodeus lehahtaa helvetistä Helsinkiin ja huijaa kolttoista ihmistä. Ja tämä onnistuu tämä projekti. Se on tosi hauska novelli. Sen nimi on Asmodeus ja kolttoista sielua. Ja nyt täytyy muistaa, että Runar Schildt on tässä niin kuin ihan vaikka suuren Goethen jäljillä tai suuren Miltonin jäljillä. Eli tämä niin kuin paholainen kaunokirjallisuudessa ei ole paha. Se on rehellinen totuuden puhuja. Ja niinpä sellainen on Goethen Mefisto ja sellainen on Schildtin Asmodeus. Ihminen on halutessaan paha ja sentään paljastaa tämä paholainen. Ja siitä on kysymys tässä Runar Schildtin novellissakin, eli se ei tule niin kuin tekemään pahoja se Asmodeus, vaan se tulee katsoa, että nämä helsinkiläiset on ihan hirveitä. Ja sitten tavallaan niin kuin vaan ruokkii niiden ahneutta ja tämmöistä, tarjoaa niille pahuuden paikan ja niinpä ne lankee sen ansaa ja kolttoista sielua lennähtää helvettiin ja lukija on sitä mieltä, että ihan oikein, sinne ne kuuluvatkin. Eli se on tosi humoristinen novelli. Ja nyt mä oon lyhyt, kun tässähän menee kohta toiselle tunnille jo. Mä ehdotin siis tolle Kari Arfmanille, joka Helsingin kaupunkiteatterin johtaja, kun se kysyy, että voisiko mä tulla tekemään tämän jutun. Että mulla olisi tänne idis, että eka puoliaika on toi Schildtin hienon novellin dramatisointi, eli se tapahtuu epokissa. Se on helppo dramatisoida se silti juttu, se on niin hyvä, siis, ja mä oon tehnytkin sen jo. Eli se tapahtuu 1913 vuoden Helsingissä, ja siinä menee ihan Schildtin latujen mukaan se homma. Mutta tämä mun varsinainen clue on, että se toka puoliaika on mun kirjoittama, ja se tapahtuu vuonna 2026 Suomessa. Eli Asmodeus tekee toisen reissun. 3 vuoden päästä Hesaa. Ja nyt, koska teknologiaa on niin paljon ja sä voit niin kuin netissä huijata ihmisiä, niin ne tietää tämän helvetissäkin. Niin ne lyö vetoa nyt, että 3 päivää edelleenkin, mutta 1300 sielua. Ja tämä onnistuu aivan kevyesti vuoden 2026 Suomessa. Eli tämä on tällainen nyt niin kuin hauska tämä näytelmä, että se on unohdettu tärkeää suomalaista kaunokirjallisuutta se, eka puoliaika ja toka puoliaika on mun tuottamaa. Pyrin siihen, että on hyvää nyky suomalaista dramatiikkaa.
joka tietenkin saa inspiraation siitä siltistä, mutta että niin kuin on ihan mun keksimää juttua. Ja nyt on näin, että mä tein tämän diilin 2 vuotta sitten, ja nythän tämä ennen itse asiassa tätä kulkutautiikin, joskus 2019. Ja nyt siis tämän koronan myötä ja Ukrainan sodan myötä, niin tämä meidän maailma on mennyt niin hurjaksi, että niin kuin mulla on ihan, mä oon joutunut aika monta suunnitelmaa panemaan romukoppaa, koska tämä maailma muuttuu sitä vauhtia, niin mun pitää oikein virittää, että millaisen dystopian mä keksin 2026, kun tämä todellisuus niin kuin hyökkää päälle. Et mun pitää, ja niinpä mä oon siis Arfmanin kanssa sopinut, että mä kirjoitan sen käsiksen, mä niin kuin valmistelen sitä koko ajan, mutta mä kirjoitan sen käsiksen ihan viime tingassa, että mä voin niin kuin oikealla tavalla sitten reagoida maailman tilanteeseen. Ja myöskin mä oon jättänyt tämmöisen poikkeukselle vetosopimuksen, että jos tapahtuu jotain aivan ratkaisevaa, kun me esitetään sitä, niin me voidaan muuttaa kässäri esityskauden aikana. Että se näytelmä niin kuin reagoi todellisuuteen, joka tuntuu olevan hurjas muutosvauhdissa. Mutta sen mä voin paljastaa näin mainoksena, että mikä musta ei ole mikään huono idea. Et siis siellä kuvataan Suomea 2026 ja aika kamalat on meiningit siis sillä lailla humoristisen lämpimässä valossa. Mä ajattelin lohduttaa ihmisiä sillä, että mun näytelmässä tilanteet on huonommin kuin mitä todennäköisesti asiat on tulevaisuudessa. Niin lohtuna siellä sekasorron keskellä muun muassa Helsinki on nousevien merien tähden evakuoitu Lahteen. Näillä näkymin siinä mun näytelmässä. Niin vuonna 2025... Dania Helmi on voittanut Euroviisut. Ja siinä mun näytelmässä esitetään se biisi karaoke-versiona. Ja mä oon menossa 2 viikon päästä tonne Repovedelle vaeltamaan Helsingin kaupunginteatterin dramaturgi Ari-Pekka Lahden kanssa. Ja me otetaan pullo viinaa mukaan ja sanotetaan tää Euroviisu-voittaja siellä. Tämän verran voi nyt paljastaa metodeista, niin mä oon muuten raitis ihminen. Mä luulen, että tähän paljastukseen voidaan päättää tämä keskusteluosuus, dialogi ja avata ihan kysymyksillä. Kyllä, teatterireissu on siis meillä kaikki edessä. Mutta miten täältä, nyt pitää teknisesti toimia? No eikö vaan, että sieltä kysymys ja oliko, että täältä toimitaan sitten mikki, että myös tuolla striimissä ihmiset kuulee tämän kysymyksen, mutta me varmaan Juha kuulee tähän. Joo, puhut noista kirjallisuussuosikeista, että onko sulla teatterisaralla vastaavia niin kuin jotain guruja tai ideoita, semmoisia niin kuin esityksiä, jotka olisi vaikuttanut suhun kaikkein eniten, niin kuin, jotka on ollut kaikkein hienoimpia ja vaikuttavimpia ja fantastisimpia Suomessa tai ulkomailla? Toi on erinomainen kysymys ja nyt täytyy rehellisesti vastata, että mä oon ehtinyt nähdä tietenkin satoja teatteriesityksiä ja mä oon tykännyt niistä melkein kaikista. Musta teatteri on kivaa mulla ei oo. Mä jotenkin suhtaudun teatteriin semmosena elävänä tapahtumana, niin mä oon nähnyt siis kymmeniä ellen satoja tosi hienoja esityksiä, joista mä oon ottanut oppia ja ymmärtänyt, että noinkin voi asian tehdä ja näin. Mut mä en osaa nimetä mitään yksittäistä teosta nyt, vaikka mä kuinka niin kuin pengon, tuntuu, että se on väärin niitä muita kohtaan, jos mä jonkun nimeen, mutta haluan niin kuin kuitenkin muistuttaa meille kaikille tätä, tai kertoa oman käsitykseni. Mun mielestä Suomessa tehdään valtavan hyvää teatteria, ja sitä tehdään myös Tampereella koko ajan. Sitä tehdään kummassakin isossa talossa, mutta sitä tehdään myös ylioppilasteatterissa, teatteritelakalla. Meillä on todellinen teatterillinen korkeakulttuuri tässä maassa ja tämä on niin kuin faktinen asia. Harvassa maassa on sitä hirveän vahvaa kivijalkaa, mikä meillä on tätä niin kuin valtakunnallista harrastajateattereiden verkkoa, josta on noussut muun muassa molemmat Tampereen ammattiteatteri, Tampereen teatteri, Tampereen työväen teatteri. Ne oli harrastajien touhuu 102 vuotta sitten, jossa siis niin kuin taisteltiin se ammatillinen pätevyys. Ja itse asiassa läpi historian ei missään sodassa keskenään, vaan toisiaan tukia niin kuin terveesti kilpailen nousi. Ja onhan se ihan mahtavaa, kun Suomessa teattereita suljetaan, että Tampereella on 2
isoa teatteria ja teatteritelakka tietenkin monien muiden ohella niin kuin hienoina haastajina sitten vähän toisella tuotantorakenteella siinä. Kiitos kysymyksestä. Siellä on kysymys. Täältä jos saa. No, okei. No niin. Mua ihmetyttää monasti ja melkein usein, että miten tekijä, teatterin tekijä, ohjaaja, maalari, joka maalaa taulua, niin milloin tietää, että se on nyt valmis? Mikä määrää sen, että nyt? Tämä on nyt. Toi on ihan hieno kysymys. Se on kuule, tämä on myöskin raadollinen tämä meidän maailma. Sen määrää kalenteri ja sopimus. Ja tämä ei ollut vitsi, vaikka se oli vähän sitäkin, mutta se oli myöskin fakta. Ei ne valmistu koskaan. Ne ei valmistu koskaan ja ensi iltaan ihan vaan se niin kuin tavoite, sehän aina tiedetään se ensi ilta päivämäärä siellä jossain, että saadaan se kyhäelmä siihen kasaan, että kehdataan esittää sitä yleisölle ja me kaikki vastuulliset tekijät myöskin niin kuin valvotaan esityksissä ensillan jälkeen ja kehitetään niitä eteenpäin. Eli se ei tarkoita, että ensilta, että olisi valettu niin kuin tiettyyn muotoon ja sitten sitä vaan toistettaisiin kopioina. Se ei onnistu. Teatteri on sillä lailla elävä organismi niin kuin tilhi tai pihlajakin, että et se niin kuin kasvaa omalakisesti ja vaatii sitä muutosta, evoluutio ja kehitystä. Eli nämä on tämmöisiä, ja mulle niin kuin, mä rakastan deadlineja, mä asetan niitä itselleni. Teatterissa tulee automaattisesti, eka harjoituspäivä tarkoittaa sitä, että käsikirjoituksen pitää olla valmis, ensiltä päivä tarkoittaa sitä, että esityksen pitää olla siinä kunnossa, että se jo kommunikoi riittävällä tavalla, keskustelee yleisön kanssa. Ja ihan samalla tavalla nämä niin kuin kirjalliset suoritukset, niin ei ne valmistuisi ikinä. Niitä voisi aina hioa paremmiksi lisää jotakin, mutta kun on sopinut julkaisupäivän ja päivän, milloin raakateksti pitää olla kustannustoimittajalla, niin niitä pitää totella ja lähettää se ja sanoa itselleen, että se on valmis nyt ja hypätään avantoon. Ja se on näin ja se on hyvä niin, koska ellei näitä olisi, niin mikään ei valmistuisi koskaan, että ne on nämä rautaiset markkinalait, jotka pitää meitä taiteilijoita ruodossa. Oliko vielä, ehdittäisi ehkä yksi kysymys tässä ottaa, onko vielä jollakin? Mulla on täällä kysymys, kyllä. Joo, kiitos. Kiitos hienosta tekstistä, mä puhuin ihan siitä ilmasta. Se kuuluisi tuonne striimiin, niin muuten ei kotiyleisö tekstistä, kuule. Joka on myöskin tuonne ajatuksia mukaan. Tämä oli aikaisemmin tämä ajatus mulla, minkä mä nyt kysyn. Sinullahan on pitkä kulttuurityösarka, mutta kun otetaan toiselle puolelle tekstiski, että puhukaa juntit ruotsia, ja sitten se, että minä olen mies feministi, kummastako olet saanut enemmän palautetta? Aika tasaisesti. Joo, ja toihan on ihan fakta, että sitten kun minusta on aika jättänyt, niin mun kirjat unohdetaan, näytelmät on unohdettu, mutta vielä joku netistä lukee, että puhukaa juntit ruotsia. Se sanoo, että siitä tuli mun epitaapfi. Ja molempien takana seison edelleenkin ja näissä ei ole mitään kärjekästä. Mä rakastan suomen kieltä ja ymmärrän vaan sen, että Minna Kanti ja Aleksis Kivi osasi niin hyvin suomea, koska osasi niin hyvin ruotsia. Eli tämä on vaan niin kuin tämä homma ja rauhan ihmisenä jotenkin näen vaan koko ajan sen, että Suomi, Ruotsi, Ruotsi, Suomeen ja se on rikkaus, puhumattakaan niistä kolmesta saamen kielestä, joita meillä tässä maassa on. Ja puhumattakaan myöskin maahanmuuttajan tänne tuomista kielistä, eli kielet on niin kuin ihmiskunnan pääomaa ja ne on kaikki tärkeitä. Ne ei myöskään palaudu toisiinsa, sen me kääntäjät tiedämme. Eli jokainen kieli sisältää semmoista informaatiota ihmiskunnan luomaa tästä maailmasta, mitä toinen kieli ei ihan täsmälleen samaa sisällä. Eli puhukaa juntit ruotsia. Mä muistutan sen, että mä sanoin sen mun kirjailijakollegoille ja muutamalle toimittajalle Finlandia-tilaisuudessa Helsingin kansallisteatterissa. Ja se, että se otettiin niin kuin tämmöisenä Suomen vähäosaisten pilkkana tai kurituksena, niin se oli niin kuin Sampo Terhon tulkinta. On muuten hävinnyt se jätkä sinne tuntemattomaan mitättömyyteen, minne kuuluukin. Ja noin. Tai ei kaikkea hyvää hänellekin, eipä siinä mitään, mutta niin,
Niin. Mutta kaiken näköistä. Ja sitten taas toi tasa-arvojuttu, niin se on, mä sain onneksi niin hyvän läksyn niin kuin lapsena Pekka Töpöhäntä vaiheessa. Mulla oli 4 vanhempaa, mua viisaampaa siskoa. Edelleenkin tämä suhde pitää paikkaansa kummankin attribuutin kohdalla. Ja asia oli päivän selvää, että tytöt ja pojat on ihan yhtä tärkeitä tässä maailmassa. Ja myöhemmin, kun on tullut ikää ja sivistystä lisää, niin on ymmärtänyt myöskin, että tytöt ja pojatkin on hieman kapeasti nähty siinä, että mitä sukupuoli voi merkitä niin monimutkaisella ja ihanalla oliolla kuin ihminen on. Niin sitä on mun tämä feminismi, että se on vaan niin kuin sen asian ajatusta, että sukupuoli ei saa merkitä yhtään mitään niin kuin ihmisoikeuksiin, vaan sen pitää olla vaan niinku rikkautta, oli se mikä vaan, mutta et se ei saa olla niinku rikkautta ja rakkautta, sen mä hyväksyn, mutta ei mitään muuta, että tämmönen feministi ja tämmönen Ruotsin puolustaja mä oon hyvinkin lepposa. Se oli varmaan tässä. Kiitos. Ja noin, sen verran vielä tässä tämmöisen mainoksen sanon, että kun lukuviikkoa vietetään, niin huomenna on tuolla pääkirjasto Metsossa on lukujuhlat ja siellä on 10:00 alkaen paljon ohjelmaa ja muun muassa Karri Paleface Miettinen, mutta käykää katsomassa, onko teille jotain kiinnostavaa ohjelmaa ja terve menoa sinne huomenna. Ja nyt me kiitämme teatteriohjaaja, kirjailija Juha Hurmetta tästä hetkestä. Kiitos, Karu.